Huomenta vaan kaikille. Olen nyt täällä Kirkkonummella Meikon luonnonsuojelualueen parkkipaikalla ja nyt lähden vähän tutkimaan, tutustumaan, aistimaan ja kuvailemaan tämmöisen rapeen pakkasyön jälkeisiä tunnelmia. Eli reissu suuntautuu tänään täältä parkkipaikalta ylös tonne Kotolammelle. Sieltä oikastaan metsän poikki tonne Kakarlammelle. Nämä on molemmat semmosia hyvin erämaa-tyyppisiä lampia ja siellä on oikein mukava ottaa tuo auringon nousu vastaan. Mä oon vähän jäljessä aikataulusta, joten mä lähden tästä aika reippaasti marssimaan. Tämä varsinainen kierros, mitä mä tässä alkuun menen, on nimeltään Kotokierros ja se on saanut nimensä tuon ensimmäisen lammen mukaan, johon me ollaan nyt menossa tänään. Tämä nousee tuommoiselle mäelle tosta ja täällä on ollut semmonen 6-8 astetta yöllä pakkasta. Taivas on täysin kirkas, Venus loisti tuolla etelätaivaalla ja melkein täyskuu tuolla lännen suunnalla. Niin olosuhteet vaikuttaa oikein hyvältä, että toivottavasti nähdään hieno auringon nousu ja tuommoista rapeeta kuurasta maata tuolla Suolampien rannalla. Tällaisen synkän kuusimetsän sisällä on kyllä vielä melko pimeitä ja täällä olisi aika iso kompuroinnin riski ilman tätä otsalamppua, mutta sitten kun katsoo tonne itätaivaan suuntaan, niin alkaa näyttää kyllä siltä, että kyllä se päivä sieltä aika nopeasti alkaa koittaa. Eli semmonen vajaa puoli tuntia aiemmin olisi ollut ihan mukava päästä liikkeelle, mutta ei nyt vaan jaksanut näin sunnuntai-aamuna nousta ihan riittävän aikaisin, mutta eiköhän tässä vielä ihan mukavasti mestoille ehditä. Ei vaan passaa kupeksia täällä metsässä liiemmin. No joo, vaikka mä justiin uhosinkin, että täytyy vaan nopeasti painella metsän läpi eikä pitää mitään turhia pausseja, niin tää oli kyllä niin hienon näköinen tämmönen pieni suopläntti tässä aika lähellä polkua, että pakko oli tehdä pieni kiepaus tänne kuitenkin. Tosi hienosti on kuurassa toi koko suonpinta ja melkein täyskuu loistaa tuolta länsitaivaalta, että näkymä on kyllä niin hieno, että kyllä tää pieni muutaman minuutin viivähdys tässä niin kannatti kuitenkin tehdä. Joo, tuli vähän omia polkujani tänne Kotolammelle, mutta ihan hyvinhän tää löytyi. Tää näyttää olevan makeasti ihan jäässä ja pienen jopa tommosen lumihärmän peitossa on toi jääpinta, että näky on kyllä kieltämättä tosi hieno. Pikkuhiljaa tuolta alkaa auringon kajo näkyä tuolta lännen suunnalta. Anteeksi, jos nyt tarkkoja ollaan, niin auringon nousu tietysti idän suunnalta. Mä yritän vielä ehtiä sinne Kakarlammille ennen kuin se aurinko tulee esiin. Sinnehän ei linnuntietä tästä pitkä matka ole, mutta tietysti mä nyt en ole lintu, joten tietysti toivon mukaan löytää joku polku. Täällä pitäisi joku vanha yhteyspolku olla, mutta mä en nyt tiedä tarkkaan missä se on. Mutta hetkeksi mä nyt kyllä pysähdyn ja kuvailen näitä maisemia tässä. No, vierähti tuossa lammenrannassa hetki jos toinenkin, mutta nyt pääsee vihdoinkin jatkamaan matkaa. Ja onni onnettomuudessa mä löysin aika helposti täältä takaa tämän ihan selkeän polun nyt, kun sille kohdalle osui. Eli tämän pitäisi mun käsittääkseni mennä sinne Kakarlammille aika lailla suoraviivaisesti. Näyttää hyvin helppokulkuiselta, niin mä jätän tämän Kotolammen rannat nyt tässä aiheessa taaksepäin ja lähden pistämään marssiksi tonne kohti sitä Kakarlampea. Se onkin oikeastaan semmonen
kaikkein mieluisin paikka mulle. Se on semmoinen hyvin pieni lampi ja ehkä nyt jo vähän väärässä suunnassa, mutta tuossa elokuun lopulla syyskuussa niin se on just sopivan suuntainen auringon nousun kuvaamiseen. Aurinko nousee pitkittäin sen lammen toisesta päästä. Eiköhän siellä nytkin ihan mukavia maisemia päästä näkemään. Joo, tultiin kotokierroksen risteykseen tähän Kakarlammen rannalle. Pakko sanoa, että toi oli kyllä todella helppo ja nopea yhteyspolku. Kaskunen en ole aiemmin koskaan siihen törmännyt, vaikka se on noin selkeä polku. Että ehkä joskus kannattaisi vilkuilla vähän ympärilleenkin, eikä vaan suoraviivaisesti lähteä karttalyhintä reittiä menemään, mutta oppia ikä kaikki. Jep, tällainen maisema täältä Kakarlammen länsipäästä. No, nyt ei kyllä nämä ilmansuunnat oikein pysy hanskasta enää ollenkaan. Eli itäpäästä avautuu tonne lammelle. Ja tämä onkin hieno bonus, kun tuo kuu näkyy tuolla vielä noin hyvin tuolla länsitaivaalla. Että tähän mä pistän hetkeksi kamppeet kasaan ja rupeen ottaa kuvia ihan tuolla kunnon kamerallakin. Joo, nyt alkaa auringon ensimmäiset säteet paistaa tonne puiden latvoihin ja maalailla niitä tuommoisella lämpöisellä valolla. Tosi hienosti tunnelma vaihtuu tässä todella nopeasti. Joo, jonkun aikaa vielä tuli könyttyä tuolla Rahkasammaleella ja kuvattua noita kuurasia yksityiskohtia ja maisemiakin, mutta nythän se on sitten aika yhteen retken kohokohta, eli evästaukoon, niin voi vähän ottaa kahvia ja kerros voileipää tosta, niin saadaan lämpöä koneeseen. Tuossa pikkasen ehti kylmä kangistaa, kun tuolla makoili tuolla sammaleessa kontallaan ja mahallaan. Joo, eväsleiväthän on tietenkin ihan parasta säilyttää tämmöisessä Salama McQueen eväsleipäpaketissa, niin ei leviä tonne ympäri reppua ja täältä ne saa sitten suoraan napattua täydessä iskussa. Eli siihen kun laittaa maksamakkaraa, kinkkuu, juustoa ja paistetun kananmunan, niin kyllä sillä aika pitkälle jo pötkii. Ja kahvia tietysti kuksasta päällä. Noniin, eväät on saatu syötyä ja päivä on noussut. Täällä aurinko paistelee tosi hienosti. Ei ole moittimista kyllä tämän paikan maisemissa, vai mitä sanotte? Hieno pieni suolampi, suunnilleen 100 kertaa 30 metriä. Ja nyt tonne taustan metsiköihin jo
auringonsäteet puoliväliin suunnilleen paistaakin. Että tosi kiva oli retkeillä ja täytyy pistää tuosta vähitellen kamoja kasaan ja ruveta hiippailemaan kohti kotikontuja. No niin, kamat on mulla kasassa, eli täytyy vaan ruveta tuosta polkua kohti aurinkoa sitten marssimaan. Mukava, kun olitte mukana tässä reissussa näissä hienoissa Meikon luonnonsuojelualueen maisemissa. Ja toivottavasti me nähdään taas seuraavien luontohetkien parissa. Ei muuta kuin morjes.